Ei oikeastaan ole mitään sanomistakaan. Joo. Kyllä. Joo, aurinko paistaa kuitenkin. Ja tuolla rupeaa kuhlamottakaan nousemaan pilviä. 6 pykälää on Celsiuksia, joo. Joo. Olisi tuolla allallakin 2 aikaa hartaustilaisuus ja siellä voi sitten ottaa ehtoollisenkin. Joo. Ja sitten no samoin aikoihin jo sitten tuo tikkien poisto, niin. Kummanko minä nyt jätän pois sitten? Ehtoollisen vai tikkien poisto? Joo. Tässä talossa nuo asukkaat, niin minun pitäisi pistää kysely, että onko heillä kipuja, kuinka paljon? Vai olenko minä ainoa kivulias? Joo. Ei tämä ole hauskaa, ei kerta kaikkiaan. Joo, ja sitten oli palveluestohyökkäyskin päällä, jumalauta, niin ei. Yritin tuonne Omakantaan, niin eihän sinne päässyt. No sitten äsken se rupesi toimimaan. Mutta ei siinä ollut vielä sitten tuo päänahan kyniminen, uusin versio siitä. Niin siis tuo tuossa noin. Joo. Paljonko se kello? Tulee 13 kohta. Joo. Sitten minä pistän hälytyksen ja tai en minä tiedä. Jos minä olen tässä vankkurissa istun ja sitten hoitaja tulee iltavuoroon, niin se ottaa tikit. Tikit pois sitten Voisi kyllä olla. Kyllä se joutuu raapimaan tuo ruvenkin tuosta pois. Sieltähän pulpahtaa verta sitten. Joo. Mutta ei se mitään. Oho. Kyllä tää on tympeet. Herra varjele, että miten on tympeet. Pitäisikö ruveta syömään J.H.'n tuomaa suklaalevyä? Joo, missä asti se on? Minä tuolta saa sitä. Minä ei, kun ei ole sormissa tuntoa, niin ei oo. Kyllä se on siitä nyt riesa tuli. Voi hyvää tapahtua. Joo, vaalea maitosuklaa. Miten sitä aukastaa?
Tuossa noin. Sitten täältä näin. Tinapaperi ympäriltä pois. Uskokaa tää äläkää, niin kyllä on hauskaa, kun ei tätä hormissa tuntua. Ja miten tää on niin kovaa tämä suklaakin? Kyllä tämä on maukas tämä Marian tuoma suklaa. En minä. Kaksi viipaletta otin. Maria ei tykkää tämän ahmin kokonaan. Mihinkäs tämä nyt laitetaan? Sinne laitettu, joo.
No niin, ei tässä tämän kummempaa. Valtakunnassa on kaikki hyvin. Samalla lailla on ympäri maailma, niin kaikki hyvin, ei ole mitään ongelmia. Oli se saman makusta. Voi että. Se olisi mukavaa, kun olisi tuota suklaamössöä suussa ja suutiloitsisi jotain naista. Ai ai. Joo, pois se meistä. Paljonko sitä on mennyt jo 11 kairan tähän? Olisi pitänyt pistää musiikit tuonne alle edes jauhamaan ja sitten vasta. Mutta ei me nyt enää oteta. Ja kyllä se oli hyvää. Suklaa on hyvää. Terveellistä ja joo. Joo, ei se tämän kummalta. Näkemiin.